Siinä valmista aikaiseksi. Rantaeskolan yrittää tulla sitä asemasta taskusta sisään, mutta Kosken korva. Nyt sitten tapahtuu jotain, en tiedä mitä. Toivottavasti meillä on hidastus tuosta, mutta hirmoinen kalaparikki on siellä jäällä. Takala tulee laukoon. Olisiko se joku törmännyt sitten Toni Kähköseen? No, katsotaan se tilanne, jossa saadaan nauhoilta. Karjalainen. Eikä pääse Tuupanenkaan tuohon kiekkoon takavereen kohti Ollikaista. Ja siinä karjalainen taklaa vähän ohi Lemetyinen, sitten hermostuu totaalisesti. Taklaa siinä vähän ohi ja se taitaa osua sitten Ollikaisen päähän. Taas hyvin epäselvä tilanne. Inhottava tilanne, jos se osuu. Katsoivat, että hän taklaa ohi mielestäni tässä. Siinä kädet nousee sen verran, että se taitaa vähän tuohon pääseutuville ottaa. Ikävä tilanne. Ennemminkin tuohon vähän niska, se ohi, se mun mielestä vieläkin vähän menee ohi, mutta kyllä se ehkä vähän tuohon niskan korvan tuntuu. Joo, sieltä vähän pidelläänkin juurtaan vasenta puolta. Siinä juuri niskan korvan tuntuville se varmaan tulee, että se ei suoraan ehkä päähän tule, mutta se tulee juuri tuohon, joo, tuohon vähän niin kuin niskan puolelle. Holtiton liike karjalaiselta ja tästä sitten vain mietitään nyt, että kuinka isolla rangaistuksella seuraavaksi jatketaan. Se on ihan selvä. Lähteekö Karjalainen isoista ovista vai riittääkö vähän pienempi muistutus? Juhis, kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon, joo. Meni vähän. Sanat sekaisin. Ei oikein kieli taittunut. Kiitoksia vaan Twitterin puolella, joo. Tässä pyöritellään tätä. Pääasia nyt on kuitenkin se, että Ollikainen olisi kunnossa. Se on ehdoton pääasia tässä tilanteessa. Holtitonta pelaamista. Karjalaiselta ja meni sitä vähän ohi, kun katsoin tässä tilastoja, että mitä se näyttää. Lähteekö Karjalainen tosiaan ulos? Kyllä lähtee. 5+20. Se oli Karjalainen. Kyllä. 5+20 minuuttia. Hän taklaa siinä selkeästi vähän ohi, tuommoinen holtiton taklaus. Joo, on se ihan selvä. Ja siitä sitten lopulta tässä näin. Vähän holtitonta tekemistä. Onneksi se ei osu ihan täyspainottaisi, siis sanotaanko, että se ei onnistu ihan silleen, että pää ei irti lähtisi tosta, mutta 5+20 varmaan ihan oikeutettu. En lähde missään tapauksessa tätä sanomaan, että ei olisi.